No niin, rakkaat ystävät, tervetuloa uuden videon pariin. Siniverkkarimiesi perhe on täällä Tallink Siljan Serenadeillä. Ja tänään meillä on semmonen haaste, että Taimilla on täällä tax-freeissä 10 minuuttia aikaa. Eli hän saa kaiken, mihin hän koskee. Kun tälle kanavalle tulee 130 000 tilaajaa, me mennään Riihimäen pieneen lelukauppaan, josta Taimi saa sieltäkin kaiken. Ei nyt ihan kaikkea, mut kaikki, mihin hän koskee. Joten jos et oo tilannut meidän kanavaa vielä, niin tee se nyt, koska mä veikkaan, että tästä Tax Free Editionista tulee aika heavy. Mitä veikkaat, Liz? Paljon palaa rahaa tänään? Oh my god, nyt me ollaan tässä tämmöisellä aika kalliilla kosmetiikka-osastolla, niin ehkä 7 huntia. Mä sanon, että 196 euroa. Ja aika tarkka hei. Joo, kyllä. Mut tiedätkö mitä? Nyt mä vien Taimin oikeasti kunnon pelipaikoille. Mut eiks voida tästä lähteä? Ei uskalla perhana tästä. Onko niinku lemparinen? Ei uskalla tästä lähteä. Chanelista. Hei, nyt ollaan ihan väärässä paikassa. Nyt ollaan äskenä just oikealla osastolla. Äsken oli hyvä. Täällä on karkkeja. Täällä on karkkeja. Ja aika lähtee NYT nyt. No niin, Taimi. Niin, missä ollaan? Sormit meni suuhun. Hän vähän ihmettelee. Missäs Taimi ollaan? Napa näkyy. Napa piiloo. Niin. Tuutko tänne iskän kanssa katsoa? Tuutko katsoa vähän tänne? Oh, mitä täällä on? Mitäs täällä on? Niin. Joo. Mitäs siellä on? Ettei suklaahammasta vaan vähän. Joo, okei. Okay. Otetaan suklaata. Okei, okay, otetaan. Joo. Okei. Okay. Siinä on jo meille kaikille levittäin. No, hän tohon vielä. No sieltä. Oho, oho. Taitaa olla seuraajillekin tulos tässä suklaa. Oho, sieltä. Joo, okei. Okay. Taimi, ootte nähnyt täältä? Tuus kattoo tänne. Taimi, tuus kattoo tänne. Tuutko vähän? Taimi, tuus tänne päin. Tuu. Ei vitsi. Ei voida näin paljon ottaa suklaata. Sanotaanko, että tässä on nyt nää suklaat. Aha, sieltä. Äiti voi syödä daimeja. Joo. Ei tullu daimeja. Okei. Okay. Tiedätkö, faija alkaa olemaan niinku... Oi. Joo, on hyvin. Sä otit jo sellasen. Okei, okay, okei. Okay. Täällä on kaikille oma pussi. Miten Lissu sit siinä vaiheessa, kun ei enää niinku kädet riitä? Kohta, ei mene kauan, ei kun sun kädet ei riitä. Kitkattaja. Oho. Tietysti mä en saa enempää mahtu. Tai mennäänkö me sinne kosmetiikka-osastolle? Äidillä olisi monta juttu, mitä äiti haluaa. Okei, sä saat vähän houkutella, mutta ei paljon. Vähän ei, saat houkutella. Ei paljon. Hän teki. Okei. Noni, sinne. Okei, muumit lähtee, joo. Niin tässä ei kannattanut ottaa koria ollenkaan. No ei, ilmeisesti. Okei. Noita pilli. Hei, miten sä pystyt pitämään noin kaikki käsistä? Kohta nää levähtää, oikeesti. Hei. Oh. Lata toho. Lata tänne. Mites toi aika? En mä pysty kattoo sitä. Enkä mä pääse ylös täältä. Mä ajan sulle pari karkkeja. No, nyt on... Nyt onko toi Taimi niinku karkkeja vai joku soitin? Okei. Kaikki osat sinne. Oh my god, mikä läjä suklaa. Ja lisää tulee vaan. Taimi, mentäisikö me sinne kosmetiikka-osastolle? Joku. Taimi, voidaanko mennä kosmetiikka-osastolle?
Ei hän osaa siinä. Yritä johdatella hänet. Toimi, anna äitiä kädestä. Voiko antaa käden? No voi antaa käden. Joo. Ei, Taimi, anna sä käden äidille. Taimi, anna käsi. Mennä, tule. Ei, kun sä oot ottanut jo niin. Nyt lähtee aika monta turkin pitkä. Taimi, tule. Mennä tänne. Mennä tänne. Oh, mihinhan menee? Oi ei. Taimi, anna käsi, ei tänne suuntaan. 4 minuuttia. Miksihän ei olisi voinut tonne? Alkoholi. Alkoholi. Okay. Ei. Tänne päin. Taimi, anna äidille käsi. Anna käsi. No katsotaan mihin painaa. Hei, se antoi mulle käden. Hei, katsotaan mihin hän menee oikein. Mä antoi mulle käden, kato kun mä yritän nyt vähän äiti auttaa sua. Noni, nyt hän voi oikeasti jatkaa itse. Okei, äiti päästään irti. Ei tähän. Joo, ei. Ei. Kato nyt, ei hän mene sinne. No nyt, mitä löytyy? Pajalla. Kato! Puukopossi. Oho. Oho. Mitäs äiti toimii? Taimi, mennään tonne. Tää on miesten äiti, puoli. Hei, sä itse halusit hänet tänne kosmetiikka-osastolle. Tää on miesten puoli. Katso. Oi! Kiitos. Se oli... Kato, älä siihen toiseen, se on 119. Mutta tää ei kun on toi euroja. Hei, se toinen kori taas jää. No, ei välttämättä tarvii nyt, Taimi. Palataan sinne karkkiosastolle. Se oli niin kuin jotenkin tuntui vähän turvallisemmalta. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Kato, katselee. Ota hei, eikö nää eskadaa? Ei. Oh my god. Ei. Nyt laittaa... Tää lähti oikeesti niin pahasti nyt laukalle. Miksi toit hänet tänne? Mä kysyin, saaks mä ottaa Taimiin kädestä. Okei. Nyt on hajuvedet äidille kuule paris vuodeksi. Sovitaanko näin, että nyt tän enempää hajuvesiä? Tässä on niinku oikeesti 4 huumilla. Hei, ei vielä lähetä. Tuu tänne. Oho. Tuu tänne päin. Taimi, mennäänkö sinne meikkipuolelle, missä on huulipunat ja ripsivät? Ei, me tarvitaan enempää hajuviestiä. Nyt iskä vähän ohjaa. Tuu tänne päin. Oho. Ei, se ei käy kuule iskä, että ohjaa. Tajutko paljon tässä on mennyt rahaa? Ihan näin niinku... Hajuviesi. Mut mulla on joka päivällä. Kerro, mulla on joka päivällä oma hajuviesi. Nyt hiljaa, oikeesti. Nyt hiljaa. Mut testerilapulta ei maksa mitään. Ei. Viimeinen minuutti. Taimi, äkkiä sen lankomelle. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Kato, maksais toi 600. Mitä? Ei kun 69. Taimi, tuu äidin kaa, anna äidille käsi. Kato, viimeinen. Oi, viimeinen. Sieltä noi testerit on mielenkiintoisia. Hei, nyt oikeesti. Meillä on 30 sekkaa. Ei enää mihinkään. Äkkiä, meillä on kynsilakkoja, Taimi, tuu. Taimi, annaks sä äidille käsin? Tuolla on kynsilakkoja. Ei ole kynsilakkoja. Tuolla ihan ei ole. Ei hän niistä tiedä mitä. 15 sekkaa. Taimi, tulee. Kuvaa häntä. Taimi, mennään. Jouko. Hei, haluan ilmoittaa. Että? 5, 4, 3. Kato, otti siitä vielä. 90. Ai vielä 4 haju. Jes, se oli siinä. Joo, sinne meni sekin. Mä en oikein tiedä. Mikä toi oli? Sä et pakannut sitä sit, Lissu. Sä et pakannut sitä. Tämä meinas jäädä tonne. Oh, tää oli tää hajuvesi.
Joo, se oli se hyvä. Hei siis tää video on tässä. 3 muovikassiin herkkuja, ajuvesiä, kaikkea mahdollista. 460 euroa. Mut on täskin tietysti sulattelemista. Ei mitään, mut oli siistiä. Hei, iso kiitos Tallink Silja, että päästiin teille tekemään tää video. Jos tää video saa 25 000 tykkäystä, niin me järkätään Tallink Siljan kanssa SVM iki oma risteily. Sovitaanko näin? Kiitos, moi, nähdään. No niin hei, katsotaas mitä tuolta laivareissulta on meillä käytössä. Tom Fordi, en ole vielä avannut. Tää oli se vika juttu, minkä Taimi otti. Sitten Bossin hajuvesi. Mä sain tämmösen. Tämä on mun joku lansa tai joku sen. Lankome. Mut siis aivan törkeen hyvän tuoksunen. Tää tuoksuu just multa. Ihan täydellinen, eikö ookki? Mm, on hyvä. Tää oli tämä kallis body lotioni. Se on ollut kovassa käytössä. Tää on Diorin. Tässä on vähän tämmönen vanhemman rouvan tuoksu. On joo. Hyvä, hyvä. Siis sähän oot sekoitus nuorta ja vanhempaa rouvaa. Ei, sit toi karkkijuttu. Tän verran on vielä karkkia jäljellä. Täältä lähtee sitten tuttuille. On täällä vielä. Onko siellä vielä sukulaalle? Siinä on mestari, joka on niin syönyt.